Moro! Tällä videolla ei oikeastaan yhtään mitään aihetta muuta kuin, että hyvää viikonloppua ja nautitaan viikonlopusta. Sehän alkaa kevät puskemaan, tuolla näkyy jo koivuissa pienet lehdenalut ja terassikeliä pukkaa. Niin naatitaan nyt tästä ja palataan lähiaikoina uusien vidien merkeissä. Vähän hiljaisempaa nyt on ollut, mutta on niin kiireistä. Ei ehdi tekee videoita. Mut semmoista se on. No, lätinät sikseen ja keskitytään harrastuksiin. Moro!